Sano edellisellä videolla vähän väärin, että olisi keräilysatsi tässä näin. Tää on ehkä enemmänkin tämmönen sekalainen satsi. No katsotaan, tässä on tämmösiä aurinkolaseja, uusia, vanhaa peltipurkkia, keittiövaakaa. Miksikä tätä sanotaan? Tää on tämmönen pilliks tää nyt on? Eikö tää on vaan koristi? Tää ei oo se pilli. Sitten on mukia ja peltipurkkia, pehmolelua. Sitten tämmösiä roikottimia. Keramiikkalintu. Puukengät, hevosen kengät. Vanha Sprite-pullo. Se on hopeoitu semmoiseks peiliksi sisältä puolta. Riihimäen lasimuseosta, vai onko junamuseo, en nyt tiedä kumpi, mutta tommonen pullo. Sitten meinasin jo heittää roskiin, niin sattui silmään tämmönen merkkarirasi. Vanha tarra, akuankkoja, päällimmäisenä 75 vuosi, heijasti peltipurkkei. Sitten se oli joku viinipullo aukaisusatsi. Eikö anteeksi? Tämmönen Parker-merkkinen kynä. Ja sitten oli postikortteja. Aikakonetta. Litmasta. Oliks tää souvarit? Tanssiorkesteri. Eihän tässä lue mikä tää on. SMHP. Mikä se on? En tiedä. Niitä on useampi. Finlanders. Pelle Positiivi. Neomannia ja joku tuntee kuka ulkolainen. Sitten on ihan uusia hihamerkkejä. Pink Floyd. Eli tää oli sekalaissatsi.